Moi vaan kaikille. Mä ajattelin ottaa tän kanavan Minecraft Let's Playlle, koska tää on niin hyvä peli ja kaikkea. Ja tää aika paljon lagaa näköjään. Mut joo. Mä oon jo keräillyt tässä vähän tätä kamaa ja tälleen. Niin, no mä oon vaan keräillyt Ja meidän pitäisi ekana toi talon rakentaa ja tälleen. Mä en tiedä mihin me aiottais tehdä sitä. Mä jungleekaan halus välttämättä tehdä sitä, kun tää on vähän huono paikka. Täytyykö hakea tuolta järven reunasta noin sokeriruuat. Jotain ruokoja. Tosiaan mä en tiedä, että mikä tän kanavan nimeksi tulee ja tälleen, että mä kuvaan vaan tän nyt tän ekan video. Ja yritän keksiä jonkun nimen sille kanavalle. Ai vitsi, me tarvittais ruokaa. Mä alus katsoin, että tässä lähellä olisi aika possuja, mut ottakaas. Mä käyhän kattoo. Tuolla. Joo. Otetaan tää mukaan tästä. Toivottavasti tää ääni nyt kuuluu hyvin tässä videolla, että ei tarpeeksi kovaa tälleen. Tää on vasta eka video, niin ei se on nyt niin justiinsa. Voi vitsi. Oi ja lagaa. Äkkiä ruokaa. Ettei nyt heti kuolla. Ja mistäkö vitsi kun tää lagittaa. No kai me nyt ekassa jaksossa voidaan vähän. Ui. No ei voidakaan. No mä nyt aloittaa tää uudesta. Voi vitsi. Nyt meillä ei enää mitään. Missäkään päin se oli? Oliko tuolla? Tuolla onkin possuja. Jes. Me löydettiin. Kaikki. Ja uudestaan. Nyt pitää vähän järjestellä. Tätä lähtee äkkiä. Lähtee nyt tekemään joku alkusuoja tai joku vastaava. Mennään tääkö tänne? Tää on aika... No joo, tää on ihan hyvä paikka. Vähän ehkä... Joo, tietokanta vanhentunut ihan. Noniin. Vai niin näetteköhän? Oottakaas. Hei, pitäisköhän tän laittaa largelle? Et jos te näette paremmin tai jotain tällaista. Tähän kallion sisään nyt eka base. Ai meillä on nyt sitä crafting benchia.
mä heitän vaikka tohon nyt. Tehäs tonne pikki, niin tulee vähän nopeampaa tätä tilaa tähän. Ei vitsi, joo. Mä en tiedä miten pitkin mä näistä jaksoista nyt teen. Ehkä sellainen 10 minuuttia voisi olla ihan sopiva. Nyt ekoiksi jaksoiksi. Ja tälleen. Tää yhtään tiedä. Miten pitkiä. Tehdään tästä vähän vaikka chesti. Ja sori tosiaan kun tää vähän lagittaa. No. Tehdään vähän jotain. No joo, en mä tee tähän vielä tietä. Käy hakee lampaita, niin voi nukkua nää yöt. Niin ei kuota jopa niinku ekassa jaksossa kuotiin ja niin on se aika hyviä. Ei vitsi, tää lagittaa ihan. Oi vitsi. Joo, mä kuolen tyyliin heti taas. On me nyt mitään ruokaa tosta. Ei. Ei kuolla. Eihän me nyt kuolla. Ja nyt siellä tietysti joku. Voi vitsi. Heti siitä. Ei. Ja takas luolaa äkkiä. Siitä kävikin. Ollaan. Otakaa mä ootan kun tää yö on mennyt, niin sit jatketaan. No niin, täällä taas. Ja mä katsoin sitä ekaa pätkää, niin nää oli vähän aika liikaakin liian kovalla. Ja niin. Rupeeko tuo päivä tulla kohta? Varmaankin. Vitsi, me taas tarvittais tätä ruokaa. Laitetaan vähän kamaa nyt tänne. Ja niin, mä kuvaan läppärille niin kuin varmaan huomaakin. Lagittaa ihan liikaa. Varmaan pitäis uusi kone ostaa, jos aikoo ruveta kuvaamaan tätä enemmänkin. Ei vitsi. Oho, taas tää lagittaa ihan liikaa. Oota. Kokeillaan vähän muu. Toimisiko tää paremmin? Tällä. Ei. Joo, ja mä joudun pelata tätä tällä tynyllä. Tää ei vaan pyöritä. Tietysti sekin voisi auttaa, jos laittais vaikka joltain toiselta koneelta servun pyörimään. Ja sitten sitten ettei tän koneen tarvis tätä pyörittää niinku tätä servua. Ei tää no niin, no servua. Niin. Mä kuulen skeletoni. Vitsi, missä päin nyt se oli? Kun mä lähetään tänne suuntaan. Ei. No lähetään tonne suuntaan. Oho. Toivottavasti toi ei nyt kuulunut hirveästi, kun mä vahingossa löin mikkiä.
ja väsyttää ja kaikkea. Se on muuten se meidän monttu jossain. Jos mä nyt hävitin se, niin voi vitsi. No, mä pätkäsen siksi aikaa, kun mä löydän se kotikuoppa. No niin, täällä taas. Mä löysin tähän kotikolon luokse. Ei se ollut tosta paikasta edes kaukana. Nyt me voidaan tehdä tää sänky. Mä keräsin tossa, kun me tultiin tähän paikkaan, mä keräsin 2 villaa. No vaan nyt me tarvittais noita hiiltä ja tällaista vähän. Me voitais tehdä tästä jostain mainipaikka. Tai lähteä tekemään. Tää video taisi ruveta olemaan jo täysmittainen. En mä viiti hirveän pitkiä jaksoja tehdä, mutta sitten mä viitin tehdä ehkä nyt ihan joka päivä video, ettei nyt into mee tai kyllästy tai jotain tällaista, mutta aina silloin kun huvittaa, niin vois ruveta aina tekemään näitä kuvausjuttuja. Ei vielä tullut hiiltä vasta, mutta no. Mä voisin jo ruveta tän jakson jo lopettelemaan. Saa nähdä, että mikä tuli kanavan nimeksi. Ja tälleen. No. No. Moikka.